Hyvää aurinkoista iltapäivää Turusta. Minä olen turkulainen kansanedustajaehdokas Kimmo Tarke ja tarkoitukseni on tässä lyhyesti kertoa vaaliteemoistani. Pääteemat ovat oikeudenmukaisuus, turvallisuus ja toimeentulo. Oikeudenmukaisuus tarkoittaa sitä, että esimerkiksi eläkeläiset ovat rakentaneet tätä maata ja nyt heidän täytyy saada tarpeellinen sairaanhoito ja tulla toimeen eläkkeellä. Työttömyyskorvauksellakin pitää tulla toimeen. Ja ennen kaikkea palkalla täytyy tulla toimeen. Niin mieletön asia, että palkalla ei tule toimeen tänä päivänä. Se on oikeudenmukaisuutta. Sitten mennään turvallisuuteen. Poliisi. Meillä on aivan liian vähän poliiseja. Ihmiset tuntee olonsa turvattomaksi. Kadulla ei uskalla liikkua. Rikoksia ei voida tutkia. Poliiseja pitää saada lisää niille määrärahoille. Sitten laki. Jos poliisi saa jonkun kiinni, niin ei anneta mitään tuomioita. Siihen asiaan täytyy tulla korvaus. Tuomiot kovemmaksi. Otetaan häpeärangaistus käyttöön. Elikkä julkisuus. Sitten ulkomaalaisille rikoksentekijöille välitön karkotus. Sitten on NATO. Ei NATOon. Meidän täytyy pysyä itsenäisinä ja meillä täytyy olla luotettavaa ja uskottavaa puolustuspolitiikka, oma puolustus, oma armeija. Armeijan pitää saada lisää rahaa. Ja oma ulkopolitiikka myös, se ei saa olla EU-johtoista. Sitten täällä on vielä yksi. Nikkihiiri, pysy kotonasi. Siis me emme kaipaa huonoja kulttuurivaikutteita Suomeen. Sitten tullaan siihen talouspuoleen. Millä kaikki tämmöiset muutokset, mitä sanoin, niin rahoitetaan? Poistutaan EUsta ja eurosta. Me maksetaan sinne jatkuvasti tukiaisia. Me maksetaan valtavan suurta jäsenmaksua. Jätetään semmoiset pois, niin riittää aikaisen paljon enemmän rahaa meille suomalaisille. Markka takaisin. Sitten täällä on tämmöinen kuin koulutuslupaus. Tämä tarkoittaa sitä, että vain hullu leikkaa omasta tulevaisuudestaan. Koulutus täytyy pitää semmoisella tasolla, että meillä riittää ammattitaitoisia ihmisiä töihin tulevaisuudessakin. Suomalaisia, täällä syntyneitä, täällä koulutettuja. Ja jotta näihin päästäisiin, paras puolue, teidän ehdokkaanne, numero 85. Kiitän.